Moi! Se on aika avata blogikausi uuteen syksyyn ja uuteen talveen. Tapana on ollut pitää pieni tauko kesällä, jos ei nyt mitään ihan vallan ihmeellisiä tapahdu. Ja ton koronakevään jälkeen oikein hyvä, että ei tapahtu. Mutta jotain kesällä tapahtui. Meillä alkoi nimittäin kampanja. Maailma ilman insinöörejä. Ja mä tiedän. Joulukuulla tuli heti vitsi mieleen, että nyt te olette keksinyt erinomaisen kampanjan, että joko me viimeinkin saadaan sellainen maailma, että pääseekö niistä teistä eroon? No, siitähän tässä ei toki ole kysymys, ja ettekä te kaikki niistä haluaisi eroon kuitenkaan, vai? Meillä oli kolme kasvoa, joista näkyvimpänä Noora-Lotta Nesiri, joka oli myös radiokampanjassa esillä. Sitten meillä oli Ravintola Nollasta Luka Palats ja Fat Lizardilta Heikki Ylinen, jotka jokainen kaikki omasta näkökulmastaan kertoi tästä asiasta. Niin, mistä sitten on kysymys? No, tässä on kysymys kampanjasta, jolla tekniikkaa, tekniikan tekijöitä, insinöörejä ja muita tekniikalan ammattilaisia halutaan nostaa esiin. Suomi olisi kova ja kylmä paikka, jos täällä ei tätä teknistä osaamista olisi. Ja sitä pitää huolehtia jatkossakin. Mä halutaan tällä kiinnittää huomio siihen, kuinka tärkeää tämä on koko yhteiskunnalle, suomalaiselle elämäntavalle ja tälle meidän suomalaiselle pohjoismaiselle hyvinvointivaltiolle. Maailma ilman insinöörejä, se ei vaan yksinkertaisesti toimi. Ai, onko kyse sitten pelkästä mainoskampanjasta, jolla halutaan nostaa esiin meitä ja sitten samalla näitä tekijöitä? Ei. Kysymys on sisällöllisestä kampanjasta. Kysymys on vaikuttamiskampanjasta, joka ottaa nyt ensimmäiset askeleensa. Syksyllä jatketaan, katukuvassa näkyy, ensi vuonna jatketaan. Kysymys on nimenomaan siitä, että millä edellytyksillä sitä tekniikkaa, tekniikan tekijöitä, insinöörejä ja niitä muita tekniikan alan ammattilaisia pidetään jatkossakin Suomessa, miten tämä suomalainen yhteiskunta saadaan toimimaan. Ja tässä on neljä teemaa ainakin, jotka tulee olemaan esillä. Yksi on koulutus. Meillä pitää olla riittävän laadukasta, oikea-aikaista ja oikea määrä tekniikan alan koulutusta. Hyvä kysymys, että tällä hetkellä niin ei välttämättä koko aikaa ole. Meiltä esimerkiksi lähtee ulkomaille jatkuvasti enemmän insinöörejä kuin meillä jää Suomeen. Eli me koulutetaan muiden maiden tarpeisiin. Se ei välttämättä isona ilmiönä ole hyvä. Sitten palkat ja työolot kuntoon. Meillä ei asiantuntijapalkkaus ole kunnossa. Saattaa olla tuohon edelliseen. Ja hyvä työelämä, kyllä se edelleen osittain odottaa tekijänsä. Tutkimus- ja tuotekehitysrahoituskuntoon. Me tarvitaan niitä investointeja, innovaatioihin ja osaamiseen. Niin tätä meidän yhteiskuntaa pidetään käynnissä ja tehdään. Ja sitten verotus ja yritysympäristö kuntoon. Verotus niin yrityksille kuin asiantuntijayksilöillekin kannustavaksi elää ja työskennellä. Ja yritystoiminnan edellytykset ja toiminta sellaiseen kuntoon, että sitä yritystoimintaa täällä kannattaa pyörittää. Kampanja jatkuu, siitä puhutaan varmaan jatkossa lisää. Ja kyllä se kuulkaa, nyt liikkuu niin paljon mielenkiintoisia aiheita, että niihin taatusti kyllä riittää tätä viikoittaista palaamista. Ensimmäinen raapaisu löytyy podcastin puolelta, sitäkin kannattaa käydä kuuntelemassa. Ja jos on jotain erityisiä aiheita tai kulmia, joista haluat, että minä höpäjän, niin hei, palaute on enemmän kuin tervetullutta. Mutta kiva nähdä, eiks niin? Moi!